Keväällä 2021 koronapandemian runtelema Tampere sai kuulla uuden aamun jo valkenevan nulliaan torvensoiton kaikuissa Hervannan kampuksen kivisillä kaduilla. Aiemmin samana vuonna joukkoteknisten tieteiden harjoittajia oli maailmanjärjestystä uhmaten päättänyt kokoontua yhteen torvimusiikin äärelle Nekalaan. Ensimmäisten äänten myötä hymy nousi soittajien huulille ja Tampereen teknilliset ylioppilastorvet olivat syntyneet. Yhtyeen ensimmäinen julkinen esiintyminen oli filmatisointi Vappuviisut 21 tapahtumassa, jolloin esiintymiskappaleena oli nyt jo huiman kansansuosion omaava sävelmä Suomi-marssi. Yhtyeen alkutaivalta siivitti ulkosoitanta harjoitustilan puuttuessa, mutta pian syksyn koittaessa yliopiston tilapalvelut vastasivat sormensa palelluttaneiden torvensoittajien pyyntöön ja harjoituspaikka yliopistolle saatiin järjestymään. Tampereen teknilliset ylioppilastorvet saavuttivat nopeasti suuren kansansuosion opiskelijoiden keskuudessa esiintymällä useissa eri tapahtumissa niin sisällä kuin ulkona, satoi taikka paistoi. Tämä periksi antamaton asenne ja pettämätön soitanta ei jäänyt huomaamatta tapahtumajärjestäjiltä, ja niinpä vappuna 22 000 kuulijat saivat nauttia torvisoiton sulosävelistä vappuvalassa. Tampereen teknillisten ylioppilastorvien yhdeksi kulttuurilliseksi kulmakiveksi on muodostunut muotistoarkku, eli tuttavallisemmin kirstu. Kirstun idea syntyi tarpeesta hankkia säilö yhtyeen yhä kasvavalle repertuaarille. Ongelmaan löytyi nopeasti ratkaisu jostain päin Tamperetta, ja pian Kirstu jo matkasikin kohti uutta kotiaan Hervantaa. Nykyisin Kirstu kulkee yhtyeen matkassa joka paikkaan ja toimittaa niin nuotiston, varaston kuin toisinaan rummunkin virkaa. Vuonna 2023 Tampereen teknilliset ylioppilastorvet on elinvoimainen ja iloinen yhteisö, joka tarjoaa jäsenilleen ja kuulijoilleen tervehenkistä, rehellistä torvimusiikkia. On vain ajan kysymys, milloin tämä Hervannan musiikkitaivaan kirkas tähti valtaa maailman lavat ja täyttää stadionit.